SDP, te narraatte äänestäjiä. Yritystuet kyllä sopivat, kunhan ne ovat punavihreitä, eikä niitä teidän kannattajanne joudu maksamaan. Että vaurastumista ei tavalliselle ihmiselle suoda. Rahat pois, demari tietää, mihin ne käyttää. Ihan oikeastiko, SDP, te nyt poterossanne kuvittelette, että kukaan ei huomaa, että vaihtoehtona kuittaa työttömyysturvan porrastukset, asumistuen leikkaukset kuin muutkin hallituksen säästöt suurilta osin?